No niin, tervetuloa taas Valokanavalle. Viimeksi mä puhuin näistä polariteeteista, eli itsensä palvelemisesta ja toisten palvelemisesta, eli negatiivista ja positiivisesta polarisaatiosta, mitkä meillä on tässä kolmannen tiheyden järjestelmässä käytössä. Ja nyt voitaisiin oikeastaan tehdä tämmöinen mielikuvaharjoitus, missä mä vertaan näitä meidän elämiä täällä maan päällä sillä tavalla, että yksi elämä on yksi huvipuistokäynti. Saataan vaikka Linnanmäellä. Ja oikeastaan no tämän videon tarkoitus on se, että sä opit tunnistamaan nämä kaksi eri polariteettia, miten ne käyttäytyy. Ja sitten mä annan myöskin vinkkejä, miten edetä näissä polarisaatioissa. No joo. Jos mietitään tätä huvipuistokäyntiä, niin ensimmäiset käynnithän meillä on aina niin kuin yleensä vanhempien kanssa. Eli meillä ei ole itsellä kauheasti sanavaltaa siihen, että milloin mennään, missä laitteessa käydään ja kuinka kauan siellä huvipuistossa ollaan. Ja sama pätee ihmiselämään. Ne ensimmäiset on hyvin tämmöisiä automaattisia, ylhäältä ohjattuja. Ja sitten ne ensimmäiset huipuistokäynnit kuluu siihen, että opitaan toimimaan siellä. Opitaan kantapään kautta erilaisia perusasioita. Esimerkiksi, että makkaraperunat ei kannata syödä ulkona, koska lokit joko nappaa ne tai sitten ne pahimmassa tapauksessa plöräyttää vielä niskaa. Ja sitten viikinkiveneeseen ei kannata mennä, koska sen jälkeen lentää laatta ja näin poispäin. Sama asia ihan oikeassa ihmiselämässä, niin ensimmäisessä elämässä opetetaan ne, tai opetellaan kaikki perusasiat. Ja se kantapään kauttaminen on se paras tapa oppia. No sitten myöhemmässä vaiheessa, jos mietitään tätä huvipuistokäyntiä, niin huomataan, että kaveriporukassa on paljon hauskempaa kuin omien vanhempien kanssa tai edes sisarusten kanssa. Eli isolla lössillä se on paljon hauskempaa. Ja ihan samalla tavalla, jos verrataan taas oikeaan ihmiselämään, niin meidän on tarkoitus niin kuin oppia kanssakäymistä ja yhteistyötä toisten kanssa. No sitten kun mennään eteenpäin, niin sieltä alkaa erottua kaksi erilaista ryhmää. Saataan toista ryhmää vaikka tämmöiseksi kuin kulmakunnan kovikset. Ja siellä on sen ryhmän sisällä on tietty hierarkia. Ja siellä on ryhmäkuri ja siellä on myös ryhmän sisäinen paine. Sillä ryhmällä on selvä johtaja. Ja tämä johtaja ehkä parin lähimmän kaverinsa kanssa päättää, että mitä siellä huvipuistossa tehdään, missä laitteessa käydään ja milloin syödään ja milloin tehdään mitäkin. Ja oletetaan, että kaikki muut tottelee. Ja siihen kuuluu myös se, että mitä ylempänä siinä hierarkiassa on, niin sitä enemmän nämä ylempänä olevat epäilee alempana olevien lojaaliutta. Ja se tarkoittaa, että nämä hierarkiassa alempana olevat, ne saa erilaisia tehtäviä, joilla todistaa sitä omaa lojaaliuttaan. Ja nyt nämä vähemmän edistyneet, tämä on siis tämä negatiivinen polarisaatio, nämä vähemmän edistyneet ryhmän jäsenet, niin ne käyttää kyynärpäitä. Esimerkiksi ne etuilee jonoissa. Ja sitten taas edistyneemmät oppii manipuloimaan toisia. Esimerkiksi niin, että ne kuuluttaa, jos johonkin laitteeseen on pitkä jono, niin ne kuuluttaa, että tämä laite sulkeutuu 5 minuutin kuluttua, että ei kannata enää jonottaa, jolloin hyväuskoisimmat lähtee sitä jonosta. Ja nämä nauraa partaansa. Eli mitä pidemmällä ollaan, sitä vähemmän käytetään kyynärpäitä ja sitä enemmän toimitaan manipuloimalla toisia niin, että ne ei edes itse ymmärrä tullensa manipuloiduksi. Ja sä varmaan tässä vaiheessa huomaat aika paljon yhtäläisyyksiä ihan oikeaan yhteiskuntaan, miten tämä homma toimii. No sitten on toinen ryhmä. Siinä ryhmässä on kaikilla hauskaa. Siellä yhdessä päätetään, että mihin laitteisiin mennään, sillä tavalla, että jokainen pääsee käymään ainakin yhdessä mielilaitteessa.
että jokaisella on ainakin joku hauska kokemus sieltä. Ketään ei painosteta mihinkään. Kannustetaan toki, mutta ei painosteta eikä pakoteta mihinkään. Eli toisten vapaata tahtoa kunnioitetaan. Sitten jos jollain ei ole vaikka rahaa hattaraa, niin toiset lainaa. Mutta tämä ryhmä ei kauheasti erotu, koska heillä ei ole tarvetta erottua, niin kuin tällä toisella ryhmällä. Nyt sitten mä puhun vielä tästä negatiivisten ryhmästä. Suurin osa ihmisistähän on tältä väliltä. Ne ei ole valinnut minkäännäköistä polarisaatiota, vaan ne vaan ajelehtii, eikä mieti asioita sen enempää. Mutta tämä negatiivinen polarisaatio, niin sehän toimii vähän niin kuin pyramidihuijaus. Sen takia jossain aikaisemmassa videossa mä taisin sanoa, että jos siltä negatiiviselta linjalta aikoo valmistua tai edistyä siinä, niin pitää olla 95% negatiivinen. Ja se johtuu siitä, että se on vähän tosissaan niin kuin pyramidihuijaus. Eli kun sä oot osa tämmöistä ryhmää, tämmöistä eliittiä, hierarkiaa, niin sä hyväksyt sen, että jollain on valta sinuun. Ja silloin sä tulet antaneeksi pois osan omasta vallastasi. Ja siinä kuitenkin tämmöisessä hierarkiassa oletetaan, että sä hyväksyt sen oman asemas ja jonkun toisen ylemmän aseman sinuun kyseenalaistamatta. Esimerkiksi armeija hierarkia perustuu tähän. Ja nyt jos ajatellaan armeijaa, kun päästi armeijaan, niin sinnehän käy niin, että ne rivimiehet ja aliupseerit, nehän tekee oikeasti sen työn. Kaikki likaiset hommat. Mutta nehän on ne ylimmät upseerit ja kenraalit, jotka korjaa siitä kaiken glorian. Eiks vaan? Näin se menee. Mutta tää on justiin tää, että sä annat pois osan omasta vallastas. Siihen perustuu se, että siltä linjalta, koska siinä on pyramidi, se on vain kapea kärki. Ja ainoastaan se kapea kärki edistyy. Ja sitten taas, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin tällä positiivisten linjalla niin riittää, että sä oot 51% positiivinen. Niin sä pääset sitten täältä kolmannen tiheyden systeemistä neljänteen tiheyteen ja niin poispäin. No nyt tässä on tullut aika paljon. Mä oon tullut antaneeksi vinkkejä, miten edetä negatiivisessa polarisaatiossa. Mutta nyt tulee tärkeä vinkki sitten positiiviseen polarisaatioon. Miten sä voit edetä siinä? Ihan ensimmäinen elintärkeä asia on se, että pitää kunnioittaa toisten vapaata tahtoa. Ja se tarkoittaa sitä, että minkäänlainen saarnaaminen, paasaaminen, taivutteleminen, painostaminen, suosutteleminen ei tule kyseeseen. Mä oon itse syyllistynyt tähän. Ja nyt ymmärrän, että se homma ei toimi näin, jos haluaa edetä siinä positiivisessa polarisaatiossa. Ja esimerkiksi energiahoitajille semmoinen vinkki, että älkää lähettäkö etähoitoa ilman sen hoidettavan suostumusta. Koska siellä voi olla, että siellä on jonkunnäköinen oppiläksy meneillään. Esimerkiksi jonkun sairauden kautta. Ja silloin siihen ei ole lupa mennä härkkimään. Te voitte, jos ei ole mahdollista kysyä lupaa tältä henkilöltä itseltä, te voitte kysyä lupaa tämän henkilön sielulta, jos osaatte. Mutta parempi kuin ette mene ollenkaan tekemään tämmöistä ilman lupaa energian lähettämistä. Ja nyt jos palataan näihin polariteetteihin, niin siinä vaiheessa, kun henkilö haluaa aktiivisesti kehittyä tämmöisessä polarisaatiossa, niin hänelle ilmestyy kyllä valmentajia ja mentoreita tuolta korkeammista tiheyksistä. Ja näissä negatiivisten kyseen ollessa ne tulee yleensä neljännestä tiheydestä. Ja ne kyllä
julistaa sitä sanomaansa aivan kaikille. Kun taas positiivisella polariteetilla ne mentorit, ne ottaa aina yhteyttä henkilökohtaisesti, hyvin hienovaraisesti, yleensä unien kautta esimerkiksi. Ja ne tulee yleensä 4., 5. ja 6. tiheydestä. Ja tällä planeetalla tietyistä syistä tämä negatiivinen puoli on yliedustettuna. Mä en tässä mene siihen sen syvemmin, mutta tämän takia tälle planeetalle on inkarnoitunut sankoin joukoin niin sanottuja vaeltajasieluja. Puhutaan myös tähteläisistä, englanniksi starseed, eli korkeammista tiheyksistä on inkarnoitunut tänne edistyneempiä sieluja tasapainottamaan tätä vaakakuppia. Ja sen takia inkarnoitumalla ihmiskehoon, että silloin ei tule rikkoneeksi vapaata tahtoa, koska positiivisessa polarisaatiossa pitää aina kunnioittaa vapaata tahtoa. Sen takia tuolta ei vaan voi tulla tänne ihan miten huvittaa. Ja tämä inkarnoituminen on, ihmiskehoon on tietyllä tapaa hyvä konsti. Mä teen jossain vaiheessa oman videon näistä vaeltajasieluista. Se on hyvin ajankohtainen aihe. Ja sitten taas negatiivisen polariteetin edustajat, ne ei käytä tätä inkarnaatiokiertoa hyväkseen ollenkaan. Ne ei ota sitä riskiä, että tulisikin vaihtaneeksi polariteettia tai tulisi menettäneeksi siihen asti kertyneet opintopisteet. Mutta näillä mennään ja nähdään taas. Hei hei!